Jep. Kerkes, perkele. Kesti taas vähän aikaa tajuta. Noni. Noni. Siellä on se Chris Brown. Niin. Josh. Joku Browni se on ainakin. Kato isääs. Just on. Polttaa nyt vittu 5 vuotta sitä kumia siinä. Niin ja hiekalla varsinkin. Hiekalla polttaa kumia. Browni pelasti meidän fileen ja kukon. File ja kukko. Parhaat kaverukset ikinä. Ei kai nyt taas tuu se... Din. Ei tullu vielä. Tän jälkeen tulee. Tän jälkeen tulee. Vähän jännit. Taas päästään onko mulle päätä. No joo. Sanoppas jotain. Joo. Joo, kuulosti vaan äsken, että se olisi ollut robotti, mutta ei sitä mitään hätää. Ai joo. Se vaan, sun täytyy tutkia itseäsi paremmin. Oh yeah. Tässä nyt tällä hetkellä. Se video on lähellä. Niinpä. Valta, niinpä. Teidän pitää jatkaa Irvin Goodmanin etsimistä. Sisäistä tutkintaa. Tällä on toi iPhone. Jep. Mustavalkoinen iPhone. Jep. Tai vihreä valkoinen. Siinä on grilli. Grill! Omo! No mitä sä nyt luulet, saatana? My old partner. Ei sano vielä mitä. Let's move out. Mun mielestä ihme. Kertoo myöhemmin. Juhan jälkeen. On vedetty ihan överiksi se vitu. Se partnerit. Niin tota, mites se menikään, että... Ei lasketa molemmat taas samanarvoisia. Ei, niin no toisaalta on. Mulla on toi yksi S tuo, että niinku... No joo, mutta se vaan... Niinku, ihan vitusti parempi on kuin sä, ettei siinä sille... Vitut, mä ammoin sitä satanan bossia, sä tapoit niitä muita vitun nilviäisiä pois jalasta. Aina on ollut. Pidä turpaaskin. Katsotaan seuraavassa. Aina on ollut. Tumaa hakkaa sut saatana ihan kohta. Treasure. Treasure. Onks meillä Treasure? Oh, 4 tonnia tulee niistä. Ja 2 viikkoa. Tää? Heipä. Pää kiinni. Mä hakko. Ei, millä? Hyvä. Senhän sä haluaisit tietää. Uraboros. Sinä minun... niin. Mitä? Ei mitään. Mä rupes vaan laulata, mutta tajusin, että mä oon pedofiili. Yhtäkkiä tuli mieleen, että ai niin vittu. Ei kun niin helvetti. Ei niin vittu, voi vittu, mähän on pedofiili. No, sehän se juttu oli. Joo, otetaan file voimaa tohon. File power. Se on... Joo, moro. Rupean puhun fileita tosta piipuun susta. Selvä. Ostetaan fire power ja huusta. Kariditti. Otetaan tossa tommonen ja laitetaan... Kusilättyyn kapasiteetti jo. Mulla meni kaikki fyrkat kyllä, joo. Joo, mulla jäi joku 150. Mä ostin firepowerin täyteen tohon hulikkoon. Tai niin paljon kuin mä sain. Tai se kohtaa pystyy vielä. Niinku tänäkin käy. Niin. Hulk Mara. Et sä halua. You know where the mines are? Ei vittu, mulla olisi ollut se puolikas punainen herpi. Vittu kun olisi tiennyt tästä olisi saanut. Niin. No. Se nähdään ensi jaksossa. Täällä on televisio. Ei oo enää. Onhan se siellä. Ihme kun on niinku... Tonne ei sillä niinku jemmattu mitään, tiäkkö. No tää joka paikassa kumminkin noita telkkareita, niin... Ai. Ei vittu, mun ois pitänyt... Leikata fileä siirti. Ois pitänyt ottaa sittenkin se ihme vihreä... Tuplavihreä hersku mukaan. Oo, täällä meen vielä. Joo. Ai kun niitä tulee takaa. No meen lähemmäks, niin tuut juokset heti tänne, niin mä ammun ton tekomylly. Koot lähtee pelot. Noni, pakene! Varo! Net behind you!
Mä kyllä rupean tuunaan tätä kiväriä, tää on niin vitun överi. Joo. Shotgun. Overpower. Oota hetki. Tässä on sulle machine gunia kans sitten vielä. Joo. Mhm. Siinä on miina. Oi vittu, nehän tulee päälle saatana. It's coming right for us. Se levitti siinä. Ingon nahkatakkinen tyttö siinä. Nahkatakkinen sipsi. Buli buli. Buli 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 buli. Äkkiä ylös. Jep. Kiipee. Kiipee nyt. Ai vittu. Joo. Kaksi. Ammu niitä perkele. No lataa nyt vaan. Ei mutta täälläkin on vielä kuulu. Oi saatana. Töö Pettersson. Äp. Ammu saa sen lokki konevehti, niin mä otan ton. No. Crossbowi homo. No. Siitäkin tuli lokki. Ai joo. Tää vitu mun haulikko on ihan saatana tehokas näitä lokkeja vasta. Jee yeah, yeah. Se on rifle. Se on koiria alhaalla ihan perkeleesti, antaa olla saatana, mennään eteenpäin vaan. Katotaan vaan, että tulisiko niillä lokkia, tiekkä. Siinä mielessä. No vittu, me menee ammuksiin vaan niin perkeleesti. Oliks tuolla nurkas jotain? Tuolla. Ei mun käsittääkseni. Ei vittu, mä käyn vittu ampuun niitä saatanan piskejä. Hyppäs niitä sekaan vaan. Niin. Takanas. Dead behind you! Kyllä on sitkeitä koiria vittu, kun kivääri ei tunnu takaraivossa miltään. Ei ne oo koiria, ne on dingoja. Mandingoja. Manding. Niin, paljon sieltä tulikin lokkia. Kerro tosiaan mullekin. Ihan vitusti. Sä oot tyhmä. Ja siitä saa kärsiä koko saatanan porukka. Onhan täällä. Raha. No, vittu jes. Tollahan meidän sodat voitetaan, saatana. Tää on just, nää on just näitä tilanteita, että Kevin... Tää onhan täällä machine gun ammuksiakin ja... No joo. Tääs taas sua. Täällä ampuu sitä pidemmällä olevaa kanssa. Ei pysty. Heippa, kerrankin mä pääsen tähän poo-poo trainiin. Ei. Lähinkö sä poo-poo trainilla? Joo joo, no mä en tässä mikään hätä oo, saatana. No. Vittu, onks sä nyt täriset siel perkä? Pistoolikin täysin tyhjä, perkeleen perkeleen. Se on muista, että siellä on lokit siinä. Ei, tässä ei oo enempää, mut tossa on noin. Oma aika. Aha. Perkele, kun mä oonhan pierrettä näköjään. Ilmeisesti. Mieltä, kun pieru tulis suusta ja röyhtäisy perseestä. Niin. Samastus niinku paskasuussa koko ajan. Ai. Vittikö paskan tän mun suuhun? Anna mulle se granaatti muuta. Gives. Ja sitten vielä... Makhine guni. Makhine. Mä näen vitusti ammuksia muuten nyt. Niin on. Edeltävä kerta kusahtiin vähän senkin puolesta. Niin. Täällä... Ja hyvin nyt. Jep. Tuolla. Oikealla... Tää, niin täällä on tää red herpi, vittu. Ei sitä voi muistaa takasipäin vaan. No niin joo, sä ehdit käyttää. Ei jep. Siellä enempää oo mitään. Ei. Ei oo lokkia eikä konevehtiä. Koneviksi on niin, hei. Ai tuli... Yhtos on nakkiperse. Nakkiperse. Nakkiaivo. Nakkikoro. Noni. Tiedätkö tää märkä nakki? Ei. Tiedätkö nuolaan sormea tuosta kauden korvaa? Märkä nakki. Se on ihan vitu hyvä. Wait. Siellä on... Varo! Uh-huh.
märkä nakki perseeseen voisi olla ihan helmi. Täs... oikealla! Oh. Pää kiinni siellä. Takanas, takanas. Niin vittu. Märkänakki. Märkänakki. Ah, vittu se huitoo sillä. Perkele. Täällä oikealla on lokkilootia. Lokkikonvehti. Flässiä, hyvä. Pistuulia. Mä voisin ottaa ne. Ylläri. No ihan oikeesti mä voin ottaa. Pää kiinni saatana, joku 5 panosta. Mä sinä mitään häviä. No. Mitä mä nyt puolustan itteen? Oma aika vaan. Aini täällä tulee näitä täällä... Hei muuten sä saat kans osallistua tähän sotaan, siellä tulee mun mielestä... Ei kun niin, mulla on niitä flässigranaatteja, oi vaan. Ei kun niiltä pitäis ampua kyllä eka päät tohon joksi. Vittu. Ai perkele. Vittu persereikä. Juurikin näin. Jalkoiva. Jep, se kusahti. Noni, päästiin helpolla. Kyllä. Taisak sun amono, protect my balls. Puli, puli, puli. Asemalta tulee. Joo. Mä asuin sitä tyhmää. Ähä. Missähän se mun sniperi? Klik tyhjä. Se on 8. No, ei kato enää kärkeä. Noni. Vittu, sä seisot eessä, perkele. Noni. Kuolkaa nyt vittu jo. Noni. Hei, mikäs tää? Täällä oli kans jotain. Täällä oli lokkia lisää. Täällä on... No, mä vedän ilman valoa, kun sä vaan kiukuttelit sen. Täällä on kärmeksiä. Missähän vitussa sä root? No. No mä tuun. No nyt takasin vaan. Täällä on kärmeksiä. Mä ammu. Ei vittu. Mä nyt tosiaan... kärmet meni? No minä vittu tiedän. Mihin sähän menit? Sä oot siellä takanas. Ihan vitun sama. Jatketaan nyt vaan. No, no. Älä liiku. Mitä toi suhisee tuo? Tanssi, kato nyt, sillä on bileet. Siinä on sulla hulikkoa, ei mä oon kyllä itsellä matkaa. Joo. Ei mulla on sulle täällä makhinegunia taas. Pikoi ei. Lausutaan kaikki ihan päin vittua vaan. Makhineguni. Makhinegunia. Hei! Pikki tollassi. Täällä on tää lokkiluola, niin mennään tänne suoraan. Makhinegunia. Jep. Kärmes. Ai! Teikö mun tappavan isku? Pora suoraan. Sä olisit saattanut kuolla. Kaulavaltimo. Niin. Hetko. Joo. No. Onko se flesari? No, hyvä. No. Hei, tossa on. Mikä siinä on? Merikärmes. Kärmes. Tossa jo. Vittoni. Una. Hehehe. Aa, me ollaan nyt tässä, jes. Jätä se lamppu toiseen suuntaan. No, sä saat mennä tonne. The simply of best. Mene nyt saatanan töhö. Vittu puli puli. Puli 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 puli. Käännä! Oma aika. No tule jo, mikset sä tule? Ei saatana. Vapauta se. Nyt lähtee muuten puhelin. Tää on just se puhelinkohtaus. Musta ollaan liikkeessä koko ajan, koska ne yhdet hommat ampuu noilla vitun varsisildoilla ja sitten dynamiittia lentää joka reikä. Vois mennä suoraan tonne ylös vaan. Täällä sihisee, joo. Box box. Ei perkele. Mä menin ihan suoraan tonne ylätasanteelle. Ai vittu. Ai vittu nakki. Vittu, tuu tänne ylös mun kanssa. Joo.
No, mitä sä nyt lataat? Vittekö tulla nyt vittu? Joo, mä oon koko ajan siinä. Mä oon siinä ihan... Mä ammuin siitä sun vierestä yhden alas. Asti. Alastelta asti alasti. Alastelta asti alasti. No missä sä nyt oot? Tässä sun vieressä, mä ammun näitä koko ajan tonne alas. No suojella mua. No niin, kiitti. No. Mä ajattelin snaipata noita hommoja tuolta ylhäältä. Ei vittu saatana. Joo, viittikö? Joo. Takana on nakkiaivo. Aa, kiva kun nyt kerran. Ai vittu. Oho. Ei vittu toinenkin. Onko mulla... Ees mulla on flesari. Pitäis ottaa, että ne molemmat tulee tänne ylös. Ei vittu, tää on... Tuu tänne mun tykö nyt takaisinpäin. No vittu, täällä on kaksi niitä. No nyt mä en osaa tonne alas. Oo, kuoli jo. Oo, nais. Täällä on herska, eikö sulla ole se punainen? On vissi. Aa, vittu, mä oon täynnä, mä oon sitä hulikkoa. Tässä kohtaa tää taas alko pätkii tolle. Ja sulla. Niin. Outoa, se on tää kohtaus jotenkin. Sulla on paskakona. Niinhän se on jo. Oh. Noni. Meni ihan näppärin. Meni sille ihan oikeesti aika hyvin. Täällä on rifle. Jep, lohkeilla mikä kerkee. Oho. No ihan basic setti ihan toi oli. Joo. Jo. Ois huomenna huonossa. Ei ollut... Niin oiskin. Niinku viimeksi. Jep. Siis viimeksi meillä meni ihan saatana huonosti. Jep. Oltiin yltäpäältä rinssussa koko ajan. Joku, ei meillä ollut panoksia ollenkaan tyyliin tää. Jep. Meillä oli vain toisemme. Eiks täällä oli jossain se aara? Täällä oli Timon... Gun ja... Missä sä nyt oot? Täällä tunnelissa. Aa, sä oot siellä jo. Joo. Oh. Töhö Petterssoni. Ähä. Klik. Ihan samaan aikaan laittaa latas. Voisi ottaa tän kiväärin tähän. Siellä isäs taas huutaa. Tuo toi dynamiittia ja... Joo. Hyvä. Oho. Tähän menee ihan oikeesti aika hyvin. Jep. Mä otan ton, niin sä saat ton yhä. Onks se vielä ammuksia? Ei oo enää. No. Ois Brady, ei sano Bar Brady. Ei. Officer Bar Brady. Se on hieno mies. Tapola Vesker. Aa, nyt tulee tää. Mut sä saat uuden. Mä oon kyllä niin pahasti kiintynyt tähän pulttilukkoon, että saaks sä sitä et? Mä otin sen. No. Mulla on sulle rifle. Hetkonen, mä voisin periaatteessa antaa kyllä sullekin jotain. Vittu, saat ainakin tuon herskon. Anna se muna. No saat sen munankin. No. Kun mulla kumminkin tulee se kivääri. Niin, niin, niin joo. Se... Mennä sitten kaksi slottia heti kerralla. Niin, mutta otat sä sen... Dargunovin vai? Minkä tätä käy? Mä myyn sen Dargunovia. Tää mennä vittu, mä en oo varma. Pidäks sä pulttiluk? Siitä saa tehokkaimman kyllä siitä pulttilukosta. Mut se on taas sitten, että se on niin hidas. Joo, tulataan joka laukauksen väliin. Niin. Jep. Se on kyllä ikävä. Tää on vitu helmi toi Irvin Goodman. Jep. Vitun hieno hahmo. Oo. Oh. Ihan loistava. Harmi, että... Niin, no, sen näkee sitten mitä sille käy. Ei spoilereet. Extreme makeover. Niin. Ja tos nää sätkii tuolla lattialla tuo, just siellä missä kaikki kaasut on. Niin. Miks ne niinku... Miks ne kaatuu sinne? Mä en tiiä. Ei, Irvin Goodman ei kaadu. Kato nyt sitä. Sucker! Kierähti vaan alas tuota. Kakki. Ei vittu, tosiaan huomenna työhaastattelu. En kyllä kerro minna. Joo. No. Ähä. Vittu, varmaan saat töitä, saatana. Älä. Näkee jo naamaa, niin saat joo. Paino helvettiin tää. Mees sinne, missä tulikin.
Ei vaan sieltä tulee saman tien, että ai sä oot se pelaaja. Ah niin sä oot se jätkä, joo. No susta tulee uusi myymäläpäällikkö siis saman tien. Mä sanoin, mitä? Ok. Ok, niin. No, siin. Pulipulli. No, siellä kaikki kerran just siellä. Mikä tää on? Se on vittu kartta. Niin, valokuvia siitä alueesta. Niin. Oh my god. Ai jaa, ne on niitä. Delta team, Chris here. Mennään alas suoraan, koska... Oota, ootatko sä se rifles täällä? Joo, veno. Tiri, Rakulan ovi. Saanko sinä toista ovea auki? Ei, mut mulla on tota herska. Mä annan sulle. Oo, no, anna äkkiä. Noin. Ja menoks. Tossa on tommonen, siitä voi lukea. Tai pausettaa sit kun... Siltä tuntuu. Mä tuun sinne alas. Vittu tää huutaa taas. Semisti. Mä siin. Okei. Siellä se yksi idiotti ampuu sillä vitu rynsesterillä. Tää tulee homo ovesta. Ohi muka. No niin. Ovi perässä. Kun noi lentää ovi perässä kiinni. Jep, nyt sä menet sinne sitten houkutuslinnuksen. Joo, no, mä juoksin. Ole hyvä, Estradi on siinä. Puli, puli. No, missä se auto on? Missä mä sinkani auto on? Sitä ei siitä ovesta sitä ei näe. Mä pitää mennä tähän näin. No, zoomaa. Jes, mä sinkani on depsin. Täältä saa ammuttu näitä muitakin näjiä, kun nää vaan pomppii tuo, eikä tajua, että me ollaan täällä. Vittu, mä sain tähdähtyä hyvin noin tuolta. Mä käyn keräileen täältä kaikkee timangeja ja sun muut. Joo, mä saan vittu napsit tuo puoli kentällistä äijää täältä. Noni. Tuo on toi timantti. Vielä kerran päähän. Noi. Tuleeko ruumiita? Vitusti. Perkele. Paap. Muuten se yhdessä paikassa on sit se aarrearkku. Onko se just siellä selkässä takana? Joo, mä just otin sieltä sen timantti. Joo, hyvä. Onks täällä se toinen timantti muuten jossain? Täällä on joo, mä ammun sen alas. Aha, no. Tuolla on äijä. Täällä on Machinegunia. Machine. Täydellinen englanti. Toivottavasti mä oon niin surkea lausua, että mä en edes yritä. Niin. Sen takia moni varmaan tietää, että omissa LP:ssä niin mä en edes lue mitään tekstejä, kun ne on englanniksi. Joo. Välttää sen raiskauksen. Meno. Juu. Tosta tommonen ja... Tossa on tommonen ja... On perkele pelit ja pensselit. On perkele. Ah, tuo granaatti. Aika jemma. Jappa. Nyt lähtee... granaatit käyttöön seuraavaks. Ja sitten joku ylös vaan... Ku. Toivottavasti mun ääni nyt kuuluu Kli. Hyvin sitten. Jos ei kuulu, niin... Niin. Saattaa imeä mun takamuoro. Missä niitä on? Tuolla alhaalla ne mylvii vissiin. Mylväisy. Tossa on pinitolssi. Tuolla on ihan vitusti pinitolssi. Tossa on timantti. Ei vittu. Noin, jes. Hyvä. Alas vaan. Oi vittu se. Se on selässä. No mitä vittua, tuu vaan tänne alas nopeasti. No. Toi yks heitti dynamiiti. Joo, no, dynsy. Täällä on tossa sellaiselta pinitolssia. Täällä on lisä. Joo, ota vaan. No. Vittu, tää on ihan vitu hyvä tää pistooli, kun tällä osuu päähän. Määritään snaippaa. Kuonet menee liian kauaks. Ap! Noin, hyvä. Vittu, mä oon tarkka. Joo, nyt mä kyllä sanon, että seuraavat akkurasypisteet on aika kovat. Tää ainakin ihan suolesta, niin kuin aina. Vardyn syö. Ei vittu, se hyppäs suoraan sun jalkoihin. Joo. Ei saatana. Vittu saatana, kun se eti heittää uuden siihen perään. Varotsi! Takakin tulee, saatana.
dynamiittilensi tänne. Oh fuck! Ai vittu! Missä sihisee? Jossakin sihisee. Perkele. Juokse säkki. Onks sä siellä ylhäällä? Joo. Ammu niitä perkele. Sä oot siellä alhaalla, tuu nyt vittu ylös sieltä. Joo, mä kävin hakeen tuolta. Perkele. Oh fuck. Ai saatana. Varo juokse, juokse vaan. Vittu kun koko ajan sihisee lähellä ja... Lataa. Tää nyt... Yes. Hyvä, hyvä, sivalla, sivalla. Ei perkele. Ilan vissiin kohta. Tai vois, no, tai no joo, toi homo kun tuossa noin. Toi vissiin viimeinen. Joo, eiköhän. Puhutin toi. Ähä. Joo. Kai mä voisin hiilata, niin. Joo, teepä se. Tossa on... Joku vielä, täällä on vielä. Ammu sitä vittu siihen pommiin. Vittu kun ei osu saatana. No niin. Mennä, mennä, mennä. Mulla on sulla ihan vitusti tota... Makine kunia. Niin. Aika reilusti. Joo. No vittu, mä annan sulle nää pistoolit. Tänne näin. Joo. Jep, ja sitten tönäillä. Ei herbaali. Mulla olisi punainen herra. Joo, mä annan sen sulla. Sulla on enemmän tilaa kummin. Joo. Mä oon aika hyvin pistooliammukset. Tosta. Mulla on granaatti. Nyt mulla on kyllä vitusti ammuksia. Että... Joo, no pidä itelläs. Mulla on kumminkaan siitellä tohon makiina kuni. Nyt täskään... Oota. Nyt lok... Ei vittu. No, perkele. No, kyllä me ne saadaan siitä. Mm. Lepakoita. Meitä kello on noin paljon, että mihinkään kohtaan olisi periaatteessa hyvä lopetella. Sieltä tulee taas... Ei vaikka mitä. Kiitolinja varikolta taas tulla. Niin. Kattoko mä ajan ilman jalkoja? Kestävä nastus kuulisti tuolta autosta pois. Joo, mä tulin nyt. Ihan veressä ja toinen jalka ja käsi puuttuu. Mä tulin nyt. Kiitolinjan lippis pääs. Aiku perses. Lippa vaan näkyy sieltä rektaalista. Niin. On niinku ankan nokka siellä. Pelikaanin nokka. Lippiset. Pelikaanin nokka. Se mikä pistetään päähän, niin se on niinku se... Pelikaanin niin, se heltta, saatana. Niin. Juha! Juha lentävä versio. Lentävä Juha. Lentävä Juha-ukko. Melonileuka. Sä tykkäsit. Melonileuka. Liiterileuka. Jep. Lentävä Juha-ukko. Ukko. Kuinka paljon on persen paino? Sillä ei oo persettä niinku ei sullakaan. Ota ne miinat. Virittele sä miinoa, niin mä lokkeilla. Täällä kyllä vielä virittelee, että lokkeillaan ensin. Ei vittu, kun pätkäs. Meni freimit vittu nolliin. No vittu, tuo osu nyt. Tei sulla tilaa on lopus. Ei, pitäis olla mulla. No niin, mä pistin miina tohon maahan jo. Joo. Varikin. Ei vittu, mitä mä en tohon noin? Oi vittu.